sinulla on kaksi koiraa ja niillä on vähän ongelmia itsensä, niin kuin vaikka nyt huomaatte, että Eskillä on. Aina kun tulee ulos, niin toisella meinaa lähteä lapasesta. Niin äärimmäisen hyvä harjoitus on ihan kontaktiharjoitus. Yes. Yes. Eli odotan, että koira katsoo minua silmiin ja saa siitä sitten palkan. Yes. Ja nyt siinä on toinenkin koira. Yes. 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 Tämä on vähän haastavampaa, kun niillä on eri palkintoruoka. Yes. Yes. Niin pitää kahdesta eri taskusta ottaa. Yes. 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 Hyvä poika. Sitten heitetään vähän pitemmälle, että saa tauon. Yes. Yes. Hyvä tyttö. Sinne meni. Verna ei aina huomaa, että heitetään niin tuonne kauemmas. Täällä. Nyt se huomasi. Tämä on ihan hyvä kosti.